No niin, ja täällä Sodankylän liikuntahallilla ollaan ottamassa Sodankylän pallon miesten edustusjoukkueesta hieman kuvia ja käydään tämmöinen pieni esittäytymiskierros. Lähdetään täältä valmentajasta liikkeelle. Koivuperä Janne. Nikula Tomi. Kangas Atte. Pitkänen Juhani. Hirvesvopio Henri. Kallatsa Sami. Nieminen Petri. Mäkelä Samuli. Rintala Antti. Piekkari Ville. Niemisen Tuomas. Aikio Herman. Tarvainen Riku. Sulisalo Samuli. Tepsä Juho. Kujanperä Jukka. Edman Heikki. Lintula Rami. Valkama Asli. No niin, ei muuta kuin tsemppiä harjoituksiin ja menestystä sitten siellä sarjassa.